pyskin mun nenää. Se tekee hyvää minulle ja minun nenästä ei vuoda verta. Minun on panna myös sukkalaat. Ei! Mä tapan sut. Mä tapan sut. Au. Se kuoli. Ai. Mitä tapahtui? Ai tappas ja paino sinne Pokemoniin. Mutta minun pitää olla Dragon Ball-sarjan Piccolo. Se ei edes näytä Piccololta. Mä poltan tupakkia taas. Miksi? Hei, tuossa mä oon täällä. En mä vaan tiedä siksi, koska mä oon niin cool. No niin, mä oon Naruto-sarjasta. Kuka sä oot? Mä sanoin, että mä oon Naruto siitä. Moi, mä oon Hatake Kakashi ja mä tuun tuolta. Hä? Ai, mä oon Naruto-sarjasta, mä oon teidän uusi opettaja. Mä tää mun kellon päälle, jossa mä myös asun. Mulla on tuollaiset hilavitkuttimet, vai miksi näistä sitä sanotaankaan. Oho, mä kopioin tein Nortikasta. Aika paljon mä oon kopioinut Nortikasta, no voi harmi. On niin, nyt on taas voinut. Mä sidon teidät tuonne. Myös pari. Sä panit se kello sinne. Sä oksetat mua. Kos niinpäs oksetankin. Sä taikoit ne pois. Se osaa taikoa. Oikeesti vielä mä oon teidän uusi opettaja. Miksi sä kuvaatte mua? Mä tapaan teidät. Etkä rävistyttävät. Mulla on hyvät hiukset. Jaa. Vaikka mä oon vasta 25 nuoruudessa. Mä tämän suuteen. Mitä se oikein teki? Isken tän suhun. Etkä iske. Älkää katsoko. No niin. On sukkalaatikkoni. Mä en vienyt sitä. Peikele. Veikpäs. En vienyt sitä. Veikpäs. Kylläpäs. Kylläpäs. Eipäs. Kylläpäs. Juupas eipäs. Voi on se niin jo. Toi on mikään, toi on vain joku peli. Naruto VOC. Pelas! Lue sitä silti! Entäs on peli? Okei. Se ei olekaan peli. Miksi mä poltan tupakkia? No niin, missäs ne mun hilavitkuttimet on? Onks mä rikoin ne? No tässähän ne on. Tsching, mä taikoin ne. Oh hiljaa. No niin. Perttu! Sä tuut! Lopeta tuollainen kielenkäyttö, Perttu! Nehän kiroilee. No niin, Aateksi, mä rikoin sun. Sinä on hilavitkuttimet. Mun täytyy tappaa toi. Mä pääsin tavaroiden päiville terveen päiville. Mulla on silmälasit. Mulla valuu verta päästä. Kakasi! Niin mä nyt voi, kun mulla valuu verta päästä, eikö sen nää? Kasmaan puu. Voi ei, jos sä tiedät äiti, no niin, ei vaikka kuolet. Voi ei, mä pelkään pimeää, mä pelkään aapua. Ja ole sinä hiljaa. Niin, voi ei. Mun täytyy tappaa toi. Miksi mä juoksen täällä? Eikö mulla ole mitään muuta tekemistä? Sukka. Bla.
No, mä kuvan siinä. Hausut. No tehdään. Periaatteessa on purettu. Tää on niin hyvä kirja. Iso parodi. Se seisoo mun takana. Mutta miksi? Miksi sä seisot mun takana? Mennä vaan tiedä. Otakaa pätkä. Olisiko opettaa mulle vähän taikuudessa, vähän taikoa, että he lapset ottavat käteen. Anteeksi. Sä teisit tässä liikaa. Tää on mun ohjelman ohjelma. Varas. No sä oot vähän riehunut tällä mahaa täällä, joten ryhdistäytyn. Ennen kuin se kakassi saa kuolla. Idiootti. Idiootti, peikele. Mitä? Mä olen Ville. Älä sano niille. Sen suroi. Tuu tänne. Ai. Bla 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 bla. Bla bla. Bla bla. Noniin. Sinulla on vaikka rikos. Ja bla bla bla. Eikä katso vai mitä. C on joku, B on joku, A ja D ja mitä. Jos D on haista sinä, papparainen kuulee. Mitä sinä sanoit? Ei se sanonut mitään. No Mikael. Mitä? Mä vain sanoin, että haista sinä, papparainen. Mä oon vihanen. Haista paska. No voihan perke. Mä en tiedä, että se on mun iso. Se on mun paljon. Mä sain väärän käsittää. Yes. Missä minä olen, missä, yes vai sä oot tuolla. Mitä? Mä tapan sut, muista sen, mä tapan sut. No, meillä on 40. Missä sä muistatko? Ai joo, siksi, koska tää loppui Naruto-jakso. Nortikka! Ei tää Nortikka, vaan Naruto! Ja sinäkin ole hiljaa. Niin mitä tämäkin on? Nortikka episodi 2. No joo, hopsista, no niin, ja älkää väitä. Anteeksi, oli pakko kopioida jotain Nortikassa, kun mä en löytänyt mitään. Tää on Nortikka eikä Naruto. Tää on Naruto. No niin. Loppu. Sitä mä aloin laittaa. Ja muistuttaa panna YouTubeen. Ja kommentoikaa, olkaa kiltti, mutta ei semmosia maailman pastuja.